No, this game does not have a save feature in the to be pl- Aha! Elikkä tää pitää mennä yhdeltä istumalta läpi. Kai tässä voi pausee. Mä tarvin lisää kahvia nimittäin. Wow. Okei. Okay. No, BRB. No niin, kahvi ei ehtinyt paljon painumaan tuossa meidän metsästysreissulla. Okei, okay, settings on vaan resoluutio, volume full screen, kontrollit on... Oho. What the fuck? Okei, okay, perusvasti. Submit, return, reload, R. Left mouse, right mouse. Okei, okay. Näyttäisi olevan aika simppeli. Eli tässäkin ammuskelu on teema koko jutussa, elikkä... Tästä tulee mieleen Faith. I've been called to a priest's home out in the countryside. He spoke to me in a panic over the phone requesting urgent help. Something isn't right. This must be the place. Askeleet kuuluu vain yhdeltä puolelta, niin kuulostaa, että täällä olisi joku muu. This will require all my holy power. Okei, okay, ja sun holy power on Glock 18 ja AK-47 ja risti. Fuck yeah, let's go. Holy shit. Okei. Okay. Elikkä... Selvä, siitä vähän holy poweri. Okei, okay, loputtomat kurit. Niinku pitää vaan muistaa ladata. 6 kutia lippaassa. Ja varmaan on jo semmonen osavaltio, mistä tää on taas rajoitettu niin marpirusti. Father, keep your cross close. Use it to perform the exorcism and use the holy light of the cross to burn unholy flesh. Right click, right trigger. Use your gun. Also be sure to reload it. Don't be afraid to run. You can also interact with various items. Okei, ja eskiä kun haluaa nähdä inventaarion, selvä. Okei. Okay. No meillä ei nyt ole siellä mitään ihmeellistä. Mä olisin sen AK-47 ottanut myös. Mut, you know, niin kai. Okei, onkohan tää nyt silleen, että aseella ensin hidastetaan vihollista ja sitten ristillä vaan manataan se hevo helvettiin? Okei, sä oot normaali mies. You're here! My thanks to you and the bishop. Father Higgins is upstairs in his room. He tampered with unholy things. Something evil has overtaken him. Please help us. Okei. Okay. Hitto, tässä on kova senssi. Okei, tätä voi siirtää. No, ehkä meidän pitäisi mennä ensin käymään siellä ylhäällä. Mitähän tää lappu sanoo? Keep your cross close. It is a special power you have. Use it as a light when darkness prevails. Use it to fend off evil things. Use it to free me of this curse, this unholy unrest. Okei. Okay. Miksi sä patsaat on kesken? Ne toimii niinku näkymättöminä seininä. Okei. No, sulla on huono olla. Ota tästä vähän. Miten ois? Näin. Manifestum, manifestum. Okei, me saadaan tällä varmaan se esi se paha. Oh, pitää olla tarpeeksi lähellä. Demon, release this servant of God. Release him now. I adjure thee, most evil spirit. Okei, okay, se tulee esi. Hello. Ja... Mä mietin, että se olisi ehkä pitänyt ampua vielä, mutta... Ei sitten. Hei, onks kaikki ok? Tää risti pitäis kääntää. Hei, se on väärinpäin. Ei mitään enempää. Okei, okay, sitä ei voi myöskään tappaa. Piti testaa. Näitä ei voi rikkoa. Pappi vaan tulee kämppää ampuu huvikseen. A circle of protection and 3 rare crystals. Crystals form from ancient alchemy. These are key to capturing the demon, but I do not have the strength to do such a thing. I will lay the groundwork until help arrives. I hope I have enough time. Aha. Pitää tehdä siis ympyrä ja 3 harvinaista kristallia, mitkä on tehty ikivanhassa alkemiassa. Okei. Okay. Quality groundwork. Eli onko sä laittanut ne niinku renkaat ja timantit jo valmiiksi? Ei varmaan. No on jos... What the fuck? Okei.
Okei, eli onko se nyt niin, että koska me nyt saatiin se demoni irti tosta, niin nyt se demoni on sitten niinku vaan rällähtää vapaasti täällä mansionissa ja liimaa tämmöstä Amnesia the Dark Descent Shadow limaa kaikkialle. Okei, se... who are you? Okei. Pitääks teidät sitten kärtsää jotenkin? Ei, nähtävästi te olette... ette niin saatanasta. Ah, oh, shit! No tämähän on se äijä varmaan, kuka puhuu meille. No katotaas, jos mä teen tälleen. Ah. No se... se hengaa sitten siinä. Mä pääsin siivoon sillä aikaa tämän kaiken moskan tältä pois. Tekee tästä paikasta vähän kodikkaamman. Bitch! Ai hitto, me ollaan kyllä maailman kovin pappi ikinä. Jumalan kautta. Jos ikinä missään on tulee joku kauhuleffa, mikä sijoittuu rippileirille, niin toivottavasti niillä yksi niistä papeista on tällainen. Ei tänään, Jason. The fire needs lighting. Whoa! Okei. Okay. Me pitää löytää sytkeri sitten jostain. The pool outside, the water has become acidic. The pool could be drained by, but the mechanism is missing a specific gear of some kind. The last priest who lived here tried to fix it before he passed away, poor soul. Okei. Okay. Eli jostakin pitää löytyä ratas, millä saadaan ulkona oleva uima-allas, tai ehkä se on vaan joku koriste-allas. Et saada se tyhjäksi. Aat, vittu saatana! Rupee mulle! Näitä ei saa rikki. Old statue. Kyllä, kiitos. Okei, tässä mä alan samaa Resident Evil-vipoi tästä, että meidän ehkä pitää justiinsa ratkaista erilaisia putsleja ympäriinsä. Extract from Solomon's Hymn. Three sisters walk the night, far beyond their father's sight. They walk the midnight roads alone, where spirits walk and devils roam. There they practice alchemy, to warn their god what they foresee. Okay. Onko tämä mansion kuinka fucking huge? Mitä tää sanoo? I know what I must do. I will offer myself to the demon. Let it take me. The demon will not be able to refuse possessing a servant of God. This is the only way to slow its progress until help arrives. Ah, se... Okei, okay, niin. Se antoi sen demonin ottaa itsensä niinku ottaa valla itsestä, että se ei tekisi muuta shenanigans. Kato, nyt kun me päästettiin se siitä irti, niin se on justiinsa sotkenut koko paikan. Paholainen. Kusipää. Paskahousu. Mikä tää? Ei mitään. Kohta koko alakerta siivottu. Ruokahuone. Okei, täällä on joku surkea sielu kans napattu. Tommoseen lihaiseen verkkoon. Aika outo, että ne ei pääse irti. No, jos me niinku sulatan ton, niin ne sitten vaan jää näistä lonkeroista roikkumaan. Olis kiva, jos se vaan lässähtäis maahan sille, blitz! Pöydällä ei näytä olevan mitään. Ja tää vie sitten meidät takas tänne. Hei, vitun radio, turpa kii! Mitä täällä on? Requires basement key. A sickness grows in this house. Strange mold grows from the walls and spreads its tendrils. I've tried removing it as... It as has the groundskeeper, but it just grows back again. However, we have found that it does not grow near holy relics. Okei, okay, no me nyt vähän tiedettiin tää jo. Olis pitänyt sisustaa enemmän vaan ristejä asuntoon, niin se ei kasvaisi siihen viereen, niin. Pois. Oh hei, mä en muuten nyt yhtään kattonut, että mitä sitä se patsaan liikuttaminen tekisi. Okei, okay, outo avain. Strange key. Sitä ei voi mitenkään examina. What a shame. Se kata tää muu alakerta vielä. Ennen kuin mennään siirtelemään sitä yhtä patsasta. Ei täällä... Oh, jääkaappi. Mitäs... Dance baked beans. Epic.
I wouldn't mind some beans. The demon is Asaku, an old and very evil spirit. Soon it will look to break free of this house. I mustn't let it. There must be a way to destroy this creature of Satan. No, mä jätin mun AK:n tonne takakonttiin. Tässä varmaan käydä hakea se. All my holy power. Gun. Paras holy power ikinä. Okei, täällä oli sitten vielä käytävää. No, tää vie varmaan pihalle. Joo. Niin tekee. Okei, ei mennä sinne vielä. Täällä mitään. Ei. Okei, käydään sitten. Oliks mä tän lukenut? That darned groundskeeper, he keeps leaving his dirty tools around the house. I pray that I don't knock some sense into him before this is all over. Okei. Okay. Hei, pois katosta, homepaskaa! Meillä on yläkerrassa muuten tutkittavaa kai myös vielä. Ja nähtävästi siis se niinku toi... Mikä tää nyt on? Groundskeeper. Groundskeeper Willy on piilottanut sen tai jättää sen työkaluja tänne sisälle. Niistä varmaan voi olla apua. Ah, library key. Ai, kato. Library key. No missähän tää library on? Varmaan yläkerrassa. Mennään sitten Oh, hello. Fuck you. No se kuoli tosi epämukavasti siihen. Boys. Se olisi varmaan joku epic achievement, että putsaa kaikki home koko talosta. Kaikki flesh-paska helvettiin. No siinä on pyhä. Heal yourself. Ah, okei, okay, cool. In my attempt to obtain everlasting life, I carried out an ancient ritual. This goes against all the teaching of our Lord. I have communed with something impossibly evil. It now resides within this house. It stalks these very halls. Hyvin tehty taas, niin. Hyvin tehty, saakeli. Ruvetaan vähän sellaista tuon puoleista pelkäämään, niin aletaan sitten tekemään vähän rituaaleja, missä samalla kustaa koko maailman muroihin. Itsekäs meininki. Teette vaan niinku Jay Cordish, eli ette kuule mitään muuta syö ja juo kuin porkkana mehua, omena mehua ja se niitten kahden sekoitusta, niin kyllä muuten pötkitään pitkälle. Ei ihan sataa asti, mutta kuitenkin. I have been in this house 25 years. I took over from the last priest that resided here, Father Williams. A strange man. He spent his time in this house expanding the basement. I don't like it down there, especially now. Especially now that there's a spooky demon. Mikä tää? Your strange key. Oh. Onko se tulitikkuja? On. Miksi se... Aion säilyttää tulitikkuja tässä mystisessä rasiassa. Eli voi vaan laittaa niinku, you know, takan päälle, niinku pitää vaan sitä rasiaa siinä, että hei, sit kun näitä tarvii, niin voi käyttää tästä. Tää talo on liian iso. Ah, kirjasto. Ah, no siinä. Lapio. Tää kattoo, mitä jännää päästään kaivamaan sille. Kuka toiselle kuoppaa kaivaa itse sinne putoaa. We built the statue and bathed the stone itself in holy water. I find that when I pray in here, it calms me. I feel replenished, it seems. This should prove useful in the coming days, I hope. No varmaan just se hiilauspatsas. Die! Ja, okei, okay, sä vaan oot siinä. Selkeä. Noita patsaita ne tykkää kyllä viljellä tänne. Kai se on kai siinä jonkinlaista feng shuita ohjaa sitten. Mikä tää? Pick up old statue. Tää on toinen jo. Ehkä niitä pitää viiä jonnekin. Että kun mystiset kaksoset saapuvat yhteen, tie eteenpäin aukeaa tai jotain sellaista geneeristä bullshitti. Tää yksi täällä vieläkin. Ai että! Ai vittu, ei just pitänyt syödä Inferno-pizzaa! Ai juman kautta, kun kirvelää niin perkeleesti! Hetkinen. Kato nyt. Okei. Okay. Ja sieltä löytyy mitä?
Oh hei, toi on varmaan yksi niistä kristalleista, mitä tarvitaan. Eli pitää piirtää meemiympyrä jollain meemiliidulla ja sitten pistää 3 kristallia siihen, niin se on varmaan siinä. I've called a specialist to help me. I originally called Father Sullivan from the neighboring parish to help me. He had said on the phone that he had done 3 exorcisms. Turns out he has actually just seen the exorcist 3 times. Now he won't leave. Help me God. Okei, okay. Nähnyt vaan leffan 3, niin kyllä mä tiedän. Toistaa vaan ne ihme niinku häätösanat, mitä ne siinä hokee, niinku the power of Christ compels you. Something sinister grows in the basement. The groundskeeper went down to look but did not return. A foul smell comes from its stone halls and from the old crypt. I have locked the door to the basement if only I could burn this key to ashes. Mulla on se jo, ehkä. Hetkinen, onks meillä muuten basement key? Ei, meillä ei oo. Mutta meillä nyt kuitenkin on noi tulitikut, niin käydään katsomassa, että mitä sieltä takasta löytyy sitten, kun se tulkataan tulee. Ja okei, toi oli creepy. What the fuck? Okei, onks tää se... Oh, hei, kato. Huiskausta. Stop. Okei, tänne meidän pitää tuoda ne timangit sitten, elikkä purple, green toho. Näin. Selvä, elikkä se oli ehtinyt sen ympyrän piirtää. Loistavaa, meidän pitää vaan käydä keräämässä noi kirkkaat kivet ja homma on sitten siinä. Vai mitä? Mä puhdistan sun suoliston tällä. Hyvä, sitten käydään katsomassa, mitä tonne takkaan ilmestyy, kun me tuikataan se tulee. Aha, okei, totta kai siinä käy näin. Mitä? Miksi? Se vaan lensi sieltä liekistä, mitä helvettiä? Vitun radio, turpa kii. Niin, saatana. Pihallahan ei olla kyllä käyty vielä. Oh! Mikä se? Ah, se ryömi se demoni sieltä limasta. Siellä on demoni siellä putkessa. Se tulee niinku mieleen joku niinku niin primitiivinen, niinku ehkä joku Amiga First Person Point and Click -peli, mutta kuitenkin tää on 60 fps, kuitenkin 3D:tä ja tälleen, niin tekee tästä tämmösen tosi oudon niinku fiiliksen, että mitä tässä niinku yritetään emuloida. Tykkään tästä. Tosin ei kyllä haittaa, jos reso olisi ihan vähän enemmän. Niinku siis, niinku tämähän on 1080p tällä hetkellä, mutta tässä on joku tämmönen. En tiedä ihan miten ne tämän pikselöinnin tähän tekee, mutta en mä nyt kuitenkaan pahitteeksi pistäisi, jos taisi pikkasen tarkempi. Mutta se kyllä ajaa asiansa. Mikä toi ääni oli? Kuuliks mä sen yläkerran takkatulen siellä? Tää kellari on kyllä vähän niin kuin paska mesta, että mä en kyllä ihan ehkä jaksa edes siivota koko mestaa. Miksi tää kellari on näin saamarin iso? Ei täällä edes oo mitään niinku... Aha. Aha! Big bitch! Fuck you! Noin. Riittikö? Okei, se nukahti. Hyvä. Ei jaksa olla paha enää. Okei, hei hei. Okei, täällä on siis legit niinku saatananpalvontakirkko. Jaa. Elikkä pappi oli lukenut Raamatun niin monta kertaa läpi, että se tarvii jotain uutta, niin se sitten alkoi harrastaa tällaista. Ei sillä, että tämä mikään niinku paha juttu olisi tai mitään. Se vaan kutsuu saatana demoneja sun kämppänsä. Hei hei. Onneksi tosin tämmöset niinku helvetin ulos sylkemät pahuudet kuitenkin uskoo lyijyä. Luulisin, että ne pitäisi olla justiinsa jotain Vatikaanin... Paavin kämpän hopearististä sulatettuja luoteja tai jotakin pitäisi käyttää, mutta ei kuule, ihan käyt vaan Walmartista ostamassa itsellesi 15 kiloa 9 millistä, niin kyllä ne sillä lähtee. Kyllä ne tottelee, kun tarpeeksi monta kertaa päähän ampuu, ne kyllästyy ottamaan sitä damagea vastaan. Nyt meillä on punainen timangi, mä käyn laittaa sen paikalleen, sen jälkeen lähdetään pihalle, me pitää varmaan kaivaa jotain tosi siistiä coolia ulos sieltä. Toi toho. Okei, alkaako demonia pikkuhiljaa vähän vituttaa?
Niin kuin, ei hitto, tää pastorihan oikeesti meinaa kerätä nuo kaikki kivet. Se oli pränkki vaan tää koko possessaaminen, hei. Älä nyt noin vakavissas tätä voi ottaa, ei saatana. Menkää lihakätyrit. Ottakaa se kiinni. Selvästikin tää pappi, kun se vaan niinku haisteli tätä taloa sieltä ulkopuolelta pikkasen, niin se oli vaan, että ei hitto, tämähän onkin ihan leimä, emme mitään AK:ta tarvii, klokki riittää. Okei, tohon tarvitaan se mekanismi, että saadaan tää vesi helvettiin. Selkis. Ah, mistä sinä tulit? Ei! Wohoho! Mitä? No sehän oli twisti. Nää alkaa spavnailee selkää. Hei joo, fuck you. Jännä tätä, se ei ollut oikeesti mitään mekaniikkaa näiden vihollisten listimiseen tällä ristillä, että se onkin vaan tuota ympäristön putsaamista. Tosi outoa. Mä olisin ottanut, että sun pitää heikentää niitä eka täällä. Vähän niinku Alan Wake. Ei se olisi niinku ollut Alan Wake tää risti. Sä osoitat niitä hetken aikaa tällä ja sen jälkeen sä voit satuttaa niitä. Okei, lapio kaivaa siihen. Mä tykkään kanssa tästä, miten tässä on kuitenkin realistiset varjot. Okei, se oli haudannut sen raptaan tänne. Aika törkeitä, hei. Saakelin puutarhuri. Mitäs jätkä kävelee Chad Stridea tänne sieltä, niin itse varmasti. Juman kautta. Näin. Te astutte alttarille, kun minä määrään. Ei tulla omin päin riehumaan, saatana. Jes, kiitti. Tota suinkaan ei olisi voinut ottaa, jos siinä olisi, niin kuin olisi vaan niin kuin kävellyt siihen veteen. Voi ei, housut olisi kastunut. Bitch. Jumaan kautta. Mietin, kun tässä olisi saanut haulikon. Nämä olisi vaan niin kuin lennellyt pitkin tätä mansionia sen jälkeen. Se olisi ollut hienoa. Sulla kaikki ok? Hei, mä oon menossa tuhoamaan sen demonin ihan just. Jos kuulet kohta semmoset 400 pistoolilaukausta, niin älä huoli, se ole vain minä. Heal yourself. Damn right. No niin, ja sitten. Nyt se manifestoituu. Tulehan tänne, niin minä ammun sinua päähän. Ai pitääks mun... Okei. Okay. Tää kai et vie meidät sitten jonnekin Epic Demoni-areenalle? Vai tapoinko mä vahingossa just itteni? Oho! No niin! What the fuck? Pathetic priest! You may have trapped me. But the power of your cross is useless here. Time to die. You first. Oh shit! Okay. Oh! No, not like this! Yeah, bitch! Oh shit! Kyllä, pyhällä hengelläkö tää lataa nää AK:t? Eipä sillä väliä. Edes helvetti ei hyväksy sua kohta. Nämä roskasakki helvetti. Öitä assaku. Oli kiva morottaa. It is done. Ihan tarpeettoman badass. Mitä ihmettä? You first. Kuka tämän biisin tähän loppuun on tehnyt? Oh shit. Noni, aika lähtee. Onko, olisiko se... The demon has been destroyed. Ah, no se ei ehtinyt ulos.
The demon's infection took this house with it. No, hei, taloja voi aina rakentaa uudestaan. The bishop won't like this. Damn! Okei, tää oli metal as fuck. Okei, hei, tää oli ihan jees. Ja Creative Direct... Okei, niin on, mennäänkohan se nyt Red X Collectionia just, mutta... Koska joo, nämä kaikki tekijät hän sai tehdä oman pelinsä tähän, ja sitten ne vaan sovitettiin siihen tähän Red X:ään. Heti itch.io. Ootas mä nyt en yhtään lukenut, kukahan noi musiikit oli tohon tehdä? Thanks for playing. Hey, thanks for making this, bro. Amen. Okei, no hei, siinä on taas yksi tarina käyty läpi ja yksi koodi saatu.